Tässä on vähän pienempi muurahaiskeko. Nyt kysymys numero 2. Suomalaisilla on kaikenlaisia hassuja harrastuksia. Oletko sä kuullut sellaisesta, että joskus suomalaiset, varmaan vähän enemmän miehet, kilpailee siitä, kuinka kauan he pystyy istumaan tämän muurahaiskeon päällä ilman vaatteita? Haluaisitko kokeilla? Mitä ajattelet, kuinka monta minuuttia joku mies on voinut istua tässä muurahaiskeon päällä?